Hei, tervetuloa solu- ja molekyylibiologian perusteiden pariin, jossa nyt ruvetaan käymään läpi muita kalvojen muodostamia soluelimiä kuin tuohon sitä, kun me ollaan käyty läpi, että meillä on tuma, meillä on endoplasmakalvosto golgilait. Eli miksi voidaan proteiineja tuottaa, muokata ja vaikka erittää pois solusta. Nämä muut kalvostot tekee kolmea eri tehtävää. Me voidaan käyttää niitä pieniä kalvorakkuloita siihen, että me pilkotaan tai muokataan jotain aineita, tai sitten me voidaan varastoida erilaisia aineita, tai sitten me voidaan muokata energiaa toiseen muotoon. No, pilkkomisesta kannattaa ensimmäisenä mainita lysosomi, joka on tämmöinen solujen jäte- ja kierrätyskeskus. Se on pieni rakkula, jonka sisällä on entsyymeitä. Entsyymithän on proteiineja, jotka aiheuttaa sen, että joku reaktio tapahtuu suunnilleen järkevässä ajassa. Ja tässä tapauksessa se on jotain pilkkomisreaktiota. Eli se on säkki, jossa on hajottavia entsyymeitä, ja ne rakennetaan endoplasmakalvostolla, muokataan Golgin laitteessa, ja nämä entsyymit on sellaisia, että ne toimii happamassa. Sen takia ne on pienessä lysosomissa aika lailla turvassa, eli jos yksittäinen lysosomi hajoaa, niin ne entsyymit ei ole kauhean aktiivisia solulimassa. Ja sen takia ne ei pilko kokonaan sitä solua. Mutta jos meillä on iso määrä lysosomeja, jotka se jostain syystä hajoaa kerralla, niin silloin niitä on paljon niitä entsyymeitä, ja vaikka ne ei ole kauhean aktiivisia solulimassa, mutta kun niitä on paljon, niin silloin aiheutuu vaurioita solualle. No, nämä lysosomien entsyymit on samanlaista alkuperää kuin esimerkiksi eritettävät proteiinit. Eli tuotetaan tuolla endoplasmakalvostolla, siirretään siirtäjärakkulalla Golgin laitteelle, sitten se siirrellään Golgin laitteella eteenpäin ja muokataan sitä. Mutta erona tässä on se, että se siirtäjärakkula, joka lähtee Golgin laitteelta poispäin, sitä ei viedäkään esimerkiksi solukalvolle, vaan se jätetään sinne soluun. Ja se rakkula itsessään muuttuu pikkuhiljaa lysosomiksi. No, miten tämä lysosomi pystyy toimimaan, niin ennen kaikkea siinähän oli se, että sen solun tai lysosomin sisällä on alhainen pH, se on hapan. Siinä on kalvoproteiini, joka siirtää sinne protoneja. Ja sillä me saadaan yksinkertaisesti se lysosomi oikein happamaksi. Silloin siellä on, sit kun siellä on entsyymeitä, ne alkaa toimimaan, kun se on hapan se ympäristö. Ja sitten, jotta sinne, siellä on jotain, mitä ne entsyymit pystyy pilkkomaan, niin sinne siirretään proteiineja, lipidejä, nukleinihappoja, fosforiyhdisteitä, rikkiyhdisteitä, pitkiä sokereita. Erilaisilla kalvoproteiineilla, jotka on tämmöisiä siirtäjiä. Ja sitten niillä kaikille on omat entsyymit, ja huomataan, että kaikkien entsyymien lopussa on aasi. Se on tämmöinen entsyymin yleistunnusmerkki, että ne on kaikki aaseja. Ja silloin ne pystytään pilkkomaan näitä kaikkia erilaisia aineita pienemmiksi, ja kun ne on pilkottu tarpeeksi pieniksi, niin niille hajoamistuotteille on omat kalvoproteiinit, jotka siirtää niitä pois sieltä lysosomista solun uudelleen käytettäväksi. Mutta miten sitten, kun nämä siirtäjämolekyylit tai siirtäjät, mitkä siirtää näitä aineita, ja sitten nämä entsyymit on proteiineja, ja tuolla on proteaaseja, jotka pilkkoo kaikenlaisia proteiineja. Niin miksei, miten ne entsyymit ja nämä siirtäjäproteiinit pystyy pysymään kasassa? No, siinä on idea se, että ainakin nämä kalvoproteiinit, jotka siirtää niitä aineita, niin niiden sisäpinta on peitetty sokereilla. Ja silloin siellä onkin sokereita näitä proteaaseja vastaan, jolloin nämä proteaasit ei pystykään pilkkomaan niitä proteiineja. No, siellä on tämmöisiä glukosidaaseja, jotka pilkkoo pitkiä sokereita. Miksei ne pilkko sitä sokerikuorrutetta siitä päältä? No, jos se sokerin rakenne on erilainen, niin silloin tämmöinen glukosidaasi ei toimi siinä. Kuvastaa sitä, että nämä voi olla hyvinkin tärkeitä tämmöiset rakenteelliset jutut. No, entäs sitten, kun siinä on lipaaseja, fosfolipaaseja, ja lysosomin reunahan on lipidikaksoiskalvo. Miksei se meppi hajoteta? No, lysosomin
on rakentunut erityyppisistä fosfolipideistä kuin mikään muu meidän soluissa. Jolloin vaikka meillä on siellä fosfolipaaseja, niin ne ei pysty pilkkomaan näitä fosfolipidejä, mistä nämä fosfolipidit itsessään koostuu. No, mitä nämä tekee? Nämä kierrättää soluelimiä ja hajottaa solun ulkopuolista materiaalia. Tämä kierrätys tehdään niin, että me voidaan pistää vaikka käytöstä poistettavia peroksisomeja tai mitokondrioita tuommoiseen rakkulaan ja yhdistää siihen lysosomi. Kun se yhdistyy siihen, se on kuitenkin vielä aika pienessä tilassa, jonka sisältö on hapan siis, ja silloin ne entsyymit pystyy toimimaan ja ne pystyy pilkkomaan nämä hyvin pieniksi, vaikka yksittäisiksi aminohapoiksi, yksittäisiksi tämmöisiksi monosakkarideiksi, pieniksi sokereiksi ja niin edelleen. Me pystytään pilkkoon ne ihan pieneksi palaksiksi. Eli tämmöistä autofagiaa tehdään hyvin paljon. Ja tämä on itsessään niin tärkeä, että nykyään monesti puhutaan Golgin laite, solulimakalvosto, lysosomijärjestelmästä, ja siitä annettiin itse asiassa Nobel-palkinto 2016. No, toinen tämmöinen perinteisempi, mitä lysosomi voi tehdä, niin lysosomi mahdollistaa sen, että meillä voi olla yksisoluinen eliö, jolla on ruoansulatus. Sillä on fagosytoosia, me voidaan ottaa ravintoaineita ulkopuolelta sillä, että meillä kuroutuu tämmöinen pieni rakkula solukalvoa, ja sen rakkulan sisällä on se ravintoaine. Ja siihen rakkulaan yhdistetään lysosomi, jonka jälkeen siellä sisällä on entsyymeitä, matala pH, ja ne entsyymit nyt pilkkoo sitten sen ravintoaineen sokereiksi, rasvoiksi ja aminohapoiksi. Ja volaa, silloin me saadaan ravintoaineet tämän yksisoluisenkin eliön käyttöön. Ja tämä ei pelkästään tapahdu yksisoluisilla eliöillä, vaan meidän syöjäsolut tekee ihan tätä samaa. Eli me otetaan joku aine sinne taudinaiheuttajat tuonne solun sisälle, ja sitten yhdistetään lysosomi siihen ja pilkotaan se pieneksi palasiksi. No, me voidaan siis tehdä tämmöisiä hajottavia rakkuloita. Toinen vaihtoehto on se, että me yhdistetään rakkuloita yhteen. Ja silloin monesti puhutaan vakuoleista, tämmöisistä solunesten rakkuloista. Näiden erona on lysosomeihin se, että näissä ei olekaan hajottavaa toimintaa, vaan nyt varastoidaan jotain. Ja tämmöinen perinteinen ajatus, mitä vakuolit voi tehdä, niin meillä on keskusvakuoli kasveilla. Se täyttää sen melkein kokonaisen kasvisolun ja se osallistuu tähän vesitasapainon ylläpitämiseen. Sinne pumpataan paljon, tai sinne kertyy paljon vettä, jolloin se puristaa sen koko muun solun tiukasti sitä soluseinää vasten. Mutta tällaisia vastaavia vakuoleja myös on, tosin pienempinä, myös meillä itsellämme. Meillä on hermovälittäjäaineita, voidaan säilyä pieniin rakkuloihin, tai insuliineja, on tämmöisiä erityisrakkuloita. Eli me voidaan yhdistää niitä erityisrakkuloita vähän isommiksi kokonaisuuksiksi, silloin puhutaan vakuoleiksi. Ja itse asiassa kasveillakin ei ole pelkästään keskusvakuoli, vaan siellä on pienempiä rakkuloita, joihin on varastoitu esimerkiksi sokereita tai jopa proteiineja. Näillä vakuoleilla on paljon muitakin tehtäviä kuin pelkästään tämmöinen varastointi. Ne voi esimerkiksi käyttää siihen, että me voidaan poistaa ainetta tehokkaasti. Tässä kuvassa näkyy tuommoinen tohvelieläin, jonka sisälle kertyisi muuten vettä, mutta se kerää sen veden vakuoliin ja puristaa sen pois tämän rakkulan avulla. No, meillä on ollut olemassa siis mahdollisuuksia varastoida ja hajottaa, mutta meillä on myöskin soluelimiä, jotka on hieman erityyppisiä. Ja voisi ajatella heti ensimmäisenä, että mitokondriot ja kloroplastit, miksi nämä on saman otsikon alla. Nämähän on hyvin eri tapaisia, mutta itse asiassa molemmat on sellaisia, että ne muuttaa energian olomuotoa. Nämä molemmat helpottaa elämää huomattavan paljon, eli me voidaan kloroplastien viherhiukkasten avulla kasvit ja levät voi kerätä valoa ja sitä kautta tuottaa hiiliyhdisteitä omaan käyttöön ja muidenkin käyttöön. Ja sitten taas mitokondriot mahdollistaa sen, että me voidaan pilkkoa niitä hiiliyhdisteitä niin, että me käytetään happea hyväksi. Ja silloin me saadaan enemmän sitä energiatehokkuutta.
Ja nämä on molemmat samassa otsikossa sen takia, että nämä on itse asiassa hyvin samantapaisia kuin bakteerit. Niissä on kaksinkertainen kalvo ympärillä, niissä on vapaita ribosomeja, niissä on DNAta. Eli niissä on mahdollisuudet, niissä on rakennusohjeet erilaisten proteiinien valmistamiselle, siellä on ne proteiinitehtaat, siellä pystytään tekemään proteiineja. Sitten ne pystyy sen takia myös itsenäiseen kasvuun ja lisääntymiseen. Meillä voi olla jakautumattomia lihassoluja, joissa on tänään eri määrä mitokondrioita kuin vaikka viikon päästä. Eli riippuen siitä, kuinka paljon energiatuotantoa tarvitaan, me voidaan lisätä mitokondrioiden määrää siellä. Ja sitä varten ajatellaan, että näiden alkuun meillä on ollut joku eukaryoottisolun esi-isä, jossa on tuma endoplasmakalvosto, mutta sinne on siirtynyt sisään joku happea käyttävä prokaryootti, joka ei olekaan hajonnut sinne, vaan se on ruvennut symbioosiin. Tämä happea käyttävä prokaryootti on tehostanut tämän eukaryootti-esi-isän energiatuotantoa voimakkaasti, mutta toisaalta se on saanut hirveän hyvän tasaisen elinympäristön itse. Ja lopputulos on se, että tämä ei olekaan enää prokaryootti, vaan se on tullut soluelin sillä, että suurin osa nykyään mitokondrion geeneistä on siirtynyt tuonne tumaan. Eli melkein kaikki mitokondrion proteiinit valmistetaan tumassa olevien ohjeiden perusteella solulimassa. Mutta siellä on joitain geenejä, jotka on pakko ollut pitää mitokondriossa, niitä ei pystytty siirtämään muualle. Eli ne tuotetaan mitokondriossa, ja sitä varten mitokondriot joutuu ylläpitämään koko sitä proteiinisynteesikalustoa. Mutta sitten myöhemmin, kun sinne on siirtynyt mitokondrio, niin ainakin kerran johonkin soluun on siirtynyt tämmöinen fotosyntesoiva prokaryootti, josta sitten on muodostunut kloroplasti. Eli jälleen ensin symbioottinen bakteeri tai tämmöinen prokaryootti, joka nyt on sitten lisännyt sitä, että okei, tämä helpottaa huomattavasti sitä, että nyt voidaankin tuottaa erilaisia hiiliyhdisteitä. Ja sitten pikkuhiljaa siitä on tehty tämmöinen soluelin. No, mitokondrioita käsitellään energiatuotannon yhteydessä vähän myöhemmin tämän kurssin aikana, mutta täytyy muistaa, että tämä on tämmöistä energian muuttamista, ja tarvitaan sitä esimerkiksi siihen, että me saadaan sokerista hiilidioksidia. Jos me yritetään juosta ilman, että me hengitetään, niin ainoa mitä me pystytään tekemään, niin me tehdään maitohappoa. Ja ATPn tuotanto on aika alhainen silloin. Mutta jos me pystytään tuottamaan hiilidioksidia, me saadaan siitä paljon enemmän energiaa ulos. Ja näitä mitokondrioita löytyy lähestulkoon kaikilta eukaryooteilta, ja niissä on kaksi hyvin erityyppistä kalvoa. Siellä ulompikalvo on hyvin sileä ja läpäisee hyvin erilaisia aineita, eli siellä on siirtäjiä tai jotain reikiä siinä kalvossa, jolloin kaiken näköinen kissaa pienempi pääsee läpi. Ja sitten siellä on sisempi kalvo, joka on voimakkaasti poimuttunut. Ja se on poimuttunut tämmöiseksi harjumaisiksi rakenteiksi, joita joskus puhutaan kristoista. Ja tämä kalvot siis jakaa tämän mitokondrion kalvojen väliseksi tilaksi, eli sisemmän ja ulomman kalvon välillä, tai sitten sisemmän kalvon sisäpuolella on mitokondrion solulima, eli mitokondrion matriksi. Ja tämä energiantuotanto, tämä energian muokkaaminen tapahtuu sen mitokondrion sisällä, siellä mitokondrion solulimassa ja eten kaikkea sisemmän kalvon sisällä. Siinä on kalvoproteiineja, jotka on olennaisia tämän mitokondrion toiminnalle. Jolloin olen sitten kaavakuvana tai oikeasti, niin meillä on mitokondrioita, joissa on sisäkalvo. Se on poimuttunut sinne tämmöisiksi poimuiksi tai harjumaisiksi kristoiksi. Ja siellä sisällä on solulima. Ja kuten huomataan tämmöisessä elektronimikroskooppikuvassa, niin se poimut jatkuu melkein sinne toiselle laidalle saakka. Ja sen sisällä löytyy DNAta, joka näkyy fluoresanssimikroskoopilla tämmöisinä keltaisina, että ei pelkästään tumassa ole DNAta, vaan myös mitokondrioissa, ja sitten sieltä löytyy ribosomeja, ja sitten siinä on tasainen ulompikalvo, ja sinne väliin jää tämmöinen kalvojen välinen tila.
Ja jos me ruvetaan katsomaan, minkä näköisen ne on kolmiulotteisena, niin huomataan, että tämä tekee vähän tämmöistä samantapaista tippaleipää kuin se endoplasmakalvosto tai Golgin laite, eli kaikkea muuta kuin tämmöinen kaksiulotteinen, siis tämmöinen poimuttunut rakenne, mutta tällä saadaan tätä pintaa ihan hirveän paljon enemmän mahtumaan tonne. No, sitten meillä on se kloroplasti, joka on aiheuttaa siinä, että me pystytään keräämään aurinkoenergiaa ja muuttamaan sitä kemialliseksi energiaksi. Eli meillä on viherhiukkasia, ne sisältää tämmöisen fotosynteesiin tarvittavaa lehtivihreää klorofyllia. Siellä on entsyymeitä ja muita molekyylejä. Tätä tullaan käymään yhteyttämisen aikana tarkemmin läpi. Ja näitä viherhiukkasia on näissä kasvivihreissä kasvinosissa. Ja näissä on kaksi kalvoa, samalla lailla kuin mitokondrioissa, tämmöistä kloroplastikelmoa, ja sen sisällä, ajatellaan, meillä on mitokondrion sisällä on nestettä, niin myöskin tämän viherhiukkasen sisällä nyt onkin kloroplastilimaa, tai siellä on strooma, ja sitten sen sisällä on tämmöisiä yhdensuuntaisia kaksoislamelleja, eli siellä on vielä yksi kalvorakenne sisällä. Ja tämä ei ole ainoa tämmöinen plastidi, mitä kasveilla löytyy, mutta niistä ei ruveta tällä kurssilla enempää puhumaan, mutta tämän rakennehan on aika tuttu. Eli siellä on sisempi ja ulompi kalvo, mutta sitten siellä on näitä, sen strooman sisällä on tämmöisiä levymäisiä rakenteita, mutta huomataan, että ne levyt on itse asiassa, nämä tylakoidit on itsessään toisissaan kiinni. Eli ne ei olekaan pelkkiä kolikoita, jotka on päällekkäin, vaan se on vaan voimakkaasti poimuttunut. Ja ihan samalla lailla siellä on DNAta, ribosomeja, eli siellä on mahdollisuus tuottaa proteiineja, ja siellä on rakennusohjeet tiettyjen proteiinien rakentamiselle ja niin edelleen. No, vielä yksi soluelin on peroksisomi. Peroksisomi muistaa helposti siitä, että tämä liittyy varmaan vetyperoksidiin. Ja tämä on erikoistunut erilaisiin peroksidaasin reaktioihin, eli meillä vesi reagoi erilaisten aineiden kanssa ja tuottaa vetyperoksidia, jota voidaan sitten käyttää katalaaseissa, muokataan niitä erilaisia molekyylejä toisikseen. Ja tämä idea on siinä, että me otetaan vetyä pois sieltä molekyyleistä ja tuotetaan vetyperoksidia, jota voidaan sitten tuottaa vedeksi takaisin. Ja se, mitä nämä pystyy tekemään, niin nämä liittyy pitkien rasvahappojen D-vitamiinin hajottamiseen. Sitten on tiettyjen rasvahappojen synteesi esimerkiksi aivoissa ja keuhkoissa. Ja esimerkiksi alkoholin pilkkominen tapahtuu näissä. Ja näissä on ihan semmoinen, että alkuun näinkin kuviteltiin, että nämä on kanssa samalla lailla kuin mitokondriot ja kloroplastit, mutta nykyään tiedetään, että ne toimii enemmän samalla tavalla kuin lysosomit. Eli muodostetaan siellä endoplasmakalvostossa, jossain tapauksessa mitokondriosta voidaan saada myöskin peroksisomeja. Mutta eli me voidaan niin kuin soluelimiä voidaan jossain tapauksessa muuttaa toisikseen. Ja näillä on ihan semmoinen käytännön vaikutus. Jos me tehdään laboratoriotyöskentelynä semmoista immunohistokemiaa, jossa haluttaisiin värjätä tiettyjä proteiineja soluissa, niin me joudutaan aika paljon tekemään töitä tämän peroksidaasin tai peroksisomien kanssa. Nämä pitää ensin värjätä sieltä, jotta ne ei enää haittaa siinä vaiheessa, kun me halutaan katsoa tiettyjä proteiineja sieltä. Mutta näiden lisäksi on semmoinen, meillä on erilaisia muitakin paljon huonommin tunnettuja soluelimiä, jotka vastaa esimerkiksi siitä, että meillä on hapetonta energiatuotantoa, eli glykolyysiä, tai sitten kasvin siemenissä on rasvavarastoja tai niin edelleen. Eli paljon erilaisia soluelimiä on olemassa. Kiitos.